Morjesta vaan kaikille, se on Janek Vlogs tässä ja tervetuloa Sapuskanurkan pariin. Tänään olisi vähän erilainen video luvassa, testataan nimittäin Härdin pizzeria Vaasan Hietalahden kaupungin osassa. Pistän tarkemmat osoitetiedot sun muut tuohon alapuolelle. Tässä näette nyt alkuun näkyy vähän tuota ravintolaa ulkoa, sitten pieni klippi tuosta sisältä, siinä ruuatkin vilahti ruudussa. Tässä on vielä tarkempi kuva tuosta annoksesta, eli testataan Iskender Kebab tällä videolla. Ja tässä on myös sitten tuo ruokalista. Vähän näkyy, mitä siellä on tarjolla. Eli siellä on kebabia, pizzaa, kanaa, salaattia ja jotain hampurilaistakin löytyy. Ja tässä nyt lähtee sitten syömishommat. Eli siinä on tosiaan, olin tuolla tosiaan tuossa yksi päivä lounasaikaan käymässä ja siinä tosiaan 8 euron hintaan, 10 ja 2 välillä on lounasaika ja siinä 8 eurolla saat salaatin, tuossa justiin salaattia syön. Eli tässä on tämä legendaarinen vaasalainen kebappila salaatti, eli tuo tillimakaroni. Sitten siinä on noita pepperoneja ja sitten tuota loistavaa salaattikastiketta. Sitten mulla oli vähän suolakurkkuja siinä, semmosia kuutioita. Ja tosiaan pääruoksi oli sitten Iskender Kebab. Oon itse käynyt täällä ravintolassa joitakin kertoja lounaalla. Toi on melko lähellä tota, niin sitä paikkaa, missä mä oon itse töissä, niin tuolla on joskus tullut piipahdettua syömässä. Ja oikein hyvä pöperet on. Eli halusin sen takia nyt valikoida tämän ravintolan tähän, koska omasta mielestä tää on oikein mainio paikka ja siisti. Ja tota, tää omistajakin on oikein mukava heppu ja näin. Niin. Ilmeisesti tämä Härdin pizzeria nimi, se on ilmeisesti kai jonkun näköinen lempinimi tälle omistajalle sitten. Ja tota, niin, eli kaupungin osa, missä se sijaitsee, on Hietalahti ja se on noin ehkä 1,5 kilometriä tota, tää ravintola, jos katsotaan niin kuin Vaasan keskustasta tai siitä torilta, niin ehkä semmonen 1,5 kilometriä matkaa sitten tänne. Eli ei ihan ydinkeskustassa ole, mutta tää on oikein hyvä paikka. Tää vaikuttaa olevan aika semmonen hiljainen ja rauhallinen paikka. En tiedä, miten täällä illalla, että mä en ole illalla oikeastaan tuolla käynyt ikinä. Et se on ollut aina sitten tuohon lounasaikaan ja oikeastaan vähän semmoiseen myöhäiseen lounasaikaan yleensä. Että siellä on ollut, todennäköisesti siellä on ollut joko, mä oon ollut ainut asiakas tai sitten siellä on ollut ehkä 1 tai 2 mulliseksi. Eli tota, aika rauhallinen mesta vaikuttaa olevan, mutta kyllä se tossa nyt on. Mun käsittääkseni, kyllä se ainakin vuoden on ilmeisesti ollut. Voi olla, että ehkä jopa 2 vuotta. Tässä on aikaisemmin ollut tuossa rakennuksessa, on ollut joku tämmönen vähän niin kuin grilli tai joku. Mutta ne, siinä on ollut mun mielestä parikin paikka, mutta ne ei ole hirveän kauan siinä ollut pystyssä. Mutta tää on nyt ollut tossa joku about 2 vuotta. Siinä on nyt salaatti syöty. Ja sit siirrytään pääruokaan, korkataan kokistuosta. Tosiaan, unohtui tuossa vielä mainita, että tuohon 8 euron hintaan siis kuuluu tuo salaatti, sitten tuo ruoka, sitten sä saat ottaa tommosen pienen tölkin limpparia, eli siellä on kokista, pepsiä, fantaa vai jaffaako siellä ne oli, ja sitten olisiko se ollut ehkä jotain, en muista oliko spraittia, mutta tosiaan kuitenkin saat limpparia ottaa ja vettä saa ottaa siihen vielä kans jos haluaa. Sitten siellä on kahvia, löytyy keksiä, jotain pullaakin ja jotain karkkejakin mä oon nähnyt siellä. Eli oikein hyvät tarjoilut on ja saat kyllä ehdottomasti siihen, sille 8 eurolle vastinetta. Tässä nyt tuota Iskenderiä syön ja tosiaan ihan hyvän kokoinen annos, että kyllä itellä lähti nälkä tällä annoksella ainakin, ettei niin kuin tarvinnut sitä jäädä harmitteleen, että olihan mulla aika reilusti tuota salaattiakin, että otin sen kyllä ihan täyteen sen lautasen salaattiakin, mutta tosiaan tuo Iskender, jos siitä nyt heittäisi vähän kommenttia, niin omasta mielestä oikein hyvä. Eli siinähän on, jos joku ei tiedä mikä on Iskender kebab, eli siinä on tuota kebablihaa, sitten siinä on semmosia vähän niin kuin leipiä, vähän niinku tavallaan niitä, olisi niitä pizzan reunoja tavallaan, mutta ne on vähän isompia. Ja ne ei ole siis mitään niinku semmosia kivikovia tai mitään ylirapeita, vaan pikkusen rapsakoita ja semmosia oikein niinku ilmavia ja näin. Oikein hyvä omasta mielestä. Sitten siinä on tuo, tosiaan tuo spesiaalina tuo, tai ominaista sille on tuo tosiaan tuo maustamaton jogurtti tuossa, mikä tuossa päällä näkyy, tuo valkoinen kasa, niin se tuo vähän semmoista raikkautta siihen.
tuhdin ruuan kylkeen. Ja omasta mielestä siinä näkyy, että näette varmaan tuommoista kellertävää, vähän sinapin näköistä, tuommoista väristä soosia, niin se oli mun mielestä oikein hyvä. Siis se oli erittäin niin kuin loistavan makusta. Siinä oli tosiaan siis näkyy tuommoista punaista tomaattikastiketta. Se maistui ihan hyvältä, mutta mun mielestä toi oli erinomaista tuo keltainen soosi. Mä en tiedä mitä soosia se on. Mä oon ennenkin Iskenderiä, kun mä oon joskus syönyt, niin siinä on ollut tuommoista samannäköistä soosia. Mutta tää oli kyllä omasta mielestä erittäin hyvä. Se on ehkä vähän semmonen aavistuksen makeahko tuo maku siinä soosissa. Mä en tiedä mitä se on, että jos joku sattuu tietämään, niin heittäkää ehdottomasti kommenttia. Mutta tosiaan oikein hyvä annos oli, ihan hyvän kokoinen, ei mikään jättimäinen, mutta kyllä itsellä ainakin nälkä lähti, että sen verran hyvän kokoinen annos on. Ja tosiaan tuo hinta ei ole mikään paha. Muutenkin niin kuin tuo hintataso niin kuin näkyy tuossa ruokalistassa, niin ei todellakaan mikään kallis mesta, että semmoista 7-8 euroa aika lailla saat melkein mitä vaan sieltä siihen hintaan, että oikein hyvä hintainen ja tosi siistin näköinen paikka, että ei ole ollenkaan semmoinen räkänen tai mitään, että tuo on siisti tuo ravintola itsessään ja vessa on ihan siisti. Siinäkään ei mitään valittamista itsellä. Ja omistaja on oikein mukava heppu ja semmoinen rento aina hyvällä tuulella, kun sinne tulee ja näin, niin se on oikein mukava tullakin syömään sitten. Eli pisteet kyllä siitä. Eli suosittelen kyllä oikein lämmöllä, että jos Vaasassa satutte käymään tai jos te täällä asutte, ettekä ole jostain kumman syystä tuolla koskaan käynyt, että tää on ehkä vähän sillä tavalla sivulla tää paikka, niin kun, että tänne ei välttämättä ihan noin vaan ajaudu, eli et helposti jää niin kun huomaamatta tämmönen paikka, jos ei oo täältä kotosin tai ei tiedä paikasta, niin jää testaamatta, mutta ehdottomasti jos satutte Vaasaan päin tai satutte johonkin, tää on itse asiassa, tää ei ole kovin kaukana Elisa-stadionista, eli tää Vaasan palloseuran kotistadion, niin se ei kovin kaukana oo siitä. Ehkä semmonen, siitä on ehkä jotain puolisen kilsaa ehkä saattaa olla matkaa, eli ei nyt missään älyttömän kaukana. Et jos joskus satutte vaikka Vepsun peli tulla kattoon, niin tossa on hyvä käydä vaikka syömässä. Mutta joo. Mä pistän vielä tarkempaa niin kuin speksiä tuohon tästä ravintolasta tuohon kuvaukseen, eli voitte sieltä käydä katsomassa, niin kuin laitan osoitteen ja näin, se taisi lukea tuossa ruokalistassakin, mutta pistän sen nyt vielä sinne, niin se on helpompi sieltä käydä kurkkaamassa. Ja joo. Yksi juttu, mistä mä halusin vielä mainita tässä, niin piti oikeastaan tuossa videon alussa mainita, niin mulla on tosiaan nyt tuo uusi kanava Janek höpisee. Eli se on tämmöstä saman tyylistä settiä, mitä Monsteri ja Gunu on heittänyt sinne Paksut possut tubettaa kanavalle. Mutta tolla kanavalla meikäläinen sitten itse puhuu omasta arkielämästä, elämästä ylipäätänsä. Kerron vanhoja juttuja, kokemuksia ja sitten myös niin kuin jotain erinäisiä aiheita käsittelen. Esimerkiksi tässä nyt tein pari päivää sitten tein video, missä puhuin vähän Suomen maahanmuuttopolitiikasta ja sitten tästä raiskauslaista. Ja muuta tällaista, oon puhunut siitä, kuinka päädyin bändiin ja miten mun bändihommat lähti käyntiin, mitä mä innostuin musiikista. Mä oon esitellyt mun levykokoelmaa siellä. Ja kaiken näköistä puhunut futiksesta ja muusta tämmöisestä, mikä itseä kiehtoo. Eli käykää ihmeessä nyt tsekkaamassa sekin kanava. Eli siellä nyt ei vielä paljon tilaajia oo. Se on jäänyt vähän taka-alalle sinne, mutta käykää ihmeessä nyt tsekkaamassa ja pistäkää kanavaa tilauksessa. Jos te olette noita Monsteri ja Gunun videoita tykännyt katsoa, niin uskon, että tykkäätte katsoa noita meikäläisenkin videoita. Eli samantyylistä settiä, eli kamera päälle vaan ja jotain ajatuksia sitten latomaan kameralle. Tuossa on nyt pari vähän pidempää videoa tullut, että on päässyt oikein vauhtiin puhumisen kanssa, niin on tullut pitkähköjä videoita pari, mutta siinä nyt on ihan vaikka perjantai tai lauantai-illaksi, jos ei ole muuta tekemistä, niin lyödä video päälle ja kuunnella vähän höpinöitä meikäläisen elämästä, jos sattuu kiinnostaa, niin käykää nyt ihmeessä tsekkaamassa. Ja joo, jos nyt annettiin hyvä pointsi tästä raflasta niin kuin
ulkonäön ja siisteyden ja mun puolesta ja näin, niin kyllä toi ruoka on omasta mielestä erittäin hyvää myös. Eli kyllä mä, jos mä tällä nyt jonkun arvosanan antaisin tälle annokselle esimerkiksi, niin kyllä mä sanoisin, että kyllä se sinne varmaan ehkä 4/5 tai jotakin voisi mennä, 4.5/5. Ei nyt ehkä ihan, en nyt ihan täydelliseksi uskaltaisi sanoa, mutta erittäin hyvä oli kyllä, että olin oikein tyytyväinen tohon annokseen. Ja jos olette uusia tosiaan katsojia nyt tässä Sapuskanurkka-kanavalla, niin heittäkää nyt ihmeessä kanavaa tilaukseen, pistäkää peukku, että tykkäsit tämän tyylisestä videosta. Saa ehdotella myös paikkoja, jos te haluaisitte, että mä käyn jossain syömässä tai haen ruokaa jostakin ja teen sitä videon vähän arvostelua. Tää on vähän tämmöistä vaihtelua tolle aikaa vastaan syömisellä ja kaiken muun syömisellä. Mulla on tosiaan toi Toe of Satan on ostettuna, mutta mä säästän sen ehkä vähän myöhemmälle. Mutta niin se on se maailman tulisin tikkari siis. Mutta tää video rupeaa nyt tässä loppumaan, niin heittäkää nyt ihmeessä kommenttia, mitä te haluaisitte nähdä. Onko joku ravintola, missä haluaisitte, että mä käyn testaamassa ja näin poispäin. Mut me nähdään taas sitten seuraavalla videolla ensi viikonloppuna teille video tarjoaa Monsteriukko. Se on kiitos ja moi moi!